Kato, sä otti sen kepin nyt. Mikä varasti se kaappakin mitä helvettiä? Veikkö sä kepiin? Kovasti varmaan haluais, mutta ei oikein tiedä, että riittääkö sillä kunto vai mitä se vie. Kato. Kato. No mutta eihän tuo vaikka se kovasti on juossut, niin eihän se kuitenkaan niin kovin läähätä. Niin. Väsynyt.